Hei! Tervetuloa katsomaan Makopo-hankkeen videota, joka käsittelee maahanmuuttajaopiskelijoiden työelämään kiinnittymistä. Tässä videossa kohdistamme huomion maahanmuuttajaopiskelijoiden työelämä- ja urasuunnittelutaitojen kehittämiseen sekä osaamisen tunnistamiseen opetus- ja ohjaushenkilöstön yhteisenä tehtävänä. Oppainanne tällä videolla toimivat Oulun ammatillisen opettajakorkeakoulun opettajat Pirjo-Liisa Lehtelä, Tiina Laajala sekä minä, Laura Halonen. Tiina, miten opettaja voi tukea maahanmuuttajaopiskelijan kiinnittymistä työelämään? Mieleeni tulee kolme asiaa. Ja ensimmäinen niistä on työelämätaidot. Pirjo-Liisa, mitä työelämätaidot oikein tarkoittavat käytännössä maahanmuuttajaopiskelijan kannalta? No, hyvä asenne on tärkeä. Sillä tarkoitetaan sitä, että nuori tai aikuinen näyttää olevansa innostunut ja haluavansa oppia. Oma-aloitteisuudella puolestaan tarkoitetaan sitä, että kun huomaa jotain, mitä pitäisi tehdä, tekee sen, vaikka esimies ei olisi erikseen pyytänyt. Laura, mitä muuta työelämätaitoihin kuuluu? No, ammattitaito on tietysti keskeistä. Se ei ole vain sitä, että tietty tutkinto tiettyihin tehtäviin, vaan myös ominaisuuksia, kuten luotettavuus, rehellisyys, toisten kunnioittaminen, tukeminen ja kuunteleminen. Peruskäytöstavat ovat osoitus ammattitaidosta. Neljäntenä työelämätaitona on vielä syytä mainita vuorovaikutustaidot, joilla viitataan taitoon tulla toimeen kanssa ihmisten kanssa ja kommunikoida avoimesti. Kuuntelemisen ja havainnoinnin taidot, taito osoittaa tukea, ottaa ja pitää puheenvuoroja, jatkaa toisen puheenvuorosta ja taito ylläpitää keskustelua, on kaikki osa hyvää vuorovaikutusta. Kyllä. Vuorovaikutuksella on valtaisa merkitys työelämässä ja työnhaussa, etenkin haastatteluvaiheessa. Jos näitä työelämätaitoja summaa yhteen, niin tulee ehkä mieleen, että hyvän asenteen ja oma-aloitteisuuden osoittaminen työssä ei niinkään ole maahanmuuttajaopiskelijoille vaikeaa, mutta ammattitaitoon ja vuorovaikutukseen liittyvät asiat voivat olla hyvinkin kulttuurisidonnaisia ja vaativat uudessa kulttuurissa uuden oppimista. Hyvä, näin saimme koottua tämän kuvion. Kun mietimme tuota maahanmuuttajaopiskelijan työelämään kiinnittymisen tukemista, niin seuraavaksi voisimme puhua urasuunnittelutaidoista. Aivan. Mitä niihin sisältyy? Urasuunnittelun taitoihin kuuluu ensiksikin omien vahvuuksien tunnistaminen. Missä minä olen hyvä ja mille alalle minun kannattaisi suuntautua. Opiskelutaitojen kehittäminen on tärkeää ammattiin kouluttautumisessa. Uratieto on työelämää ja ammatteja koskevaa tietoa, ja jokaisen on hyvä olla selvillä, mistä tätä tietoa voi itselleen kerätä. Tässä opetus- ja ohjaushenkilöstö osaa auttaa, sillä jokaisella meillä on omaa kokemusperäistä tietoa, kuinka ja mistä saa tietoa avoimista työpaikoista ja työmarkkinoiden tilanteesta ja kehityksestä. Jokainen meistä on itse avainasemassa päättämässä omasta urastaan, ja siksi opiskelijan ratkaisuntekokykyäkin tulee kehittää. Oman urapäätöksen tueksi tarvitaan usein myös pohdintaa omista vahvuuksista ja kiinnostuksista sekä tarjolla olevista kouluttautumisvaihtoehdoista ja suuntautumisista. Kyky ja uskallus unelmoida omasta tulevaisuudesta auttaa löytämään oman reitin. Nämähän ovat koko elämän ajan tarvittavia taitoja. Tuo omien vahvuuksien tunnistaminen oli hyvä juttu. Sitä kautta opitaan opintopolun aikana ja työhön siirryttäessä tunnistamaan hankittua osaamista.
Oman osaamisen tunnistaminen onkin kolmas pääasia työelämään kiinnittymisessä. Laura, miksi oman osaamisen tunnistaminen on nykyisin niin tärkeää? Niin. Osaamisen tunnistaminen on tietoa omista kyvyistä ja taidoista, mutta myös omien kehittymisen tarpeiden ja kohteiden tiedostamista. Oman osaamisen tunnistamista opetellaan nykyisin ammatillisen toisen asteen koulutuksessa kaikissa tutkinnoissa. Sen pitäisikin siirtyä jokaisen opiskelijan perustaidoiksi, jonka avulla työelämään siirtyminen helpottuu. Osaamisen tunnistaminen voi olla hyvinkin yksityiskohtaista arkielämän taitojen tunnistamista. Seuraava vaihe on tiedostaa, mitä yleisemmän tason eri yhteyksiin siirtyviä taitoja näiden arkipäivän taitojen taustalla on. Esimerkiksi järjestelmällisyyttä tarvitaan kaikissa työtehtävissä. Samoin ohjeiden noudattaminen ja aikataulussa pysyminen ovat juuri niitä asioita, joita työnantajat edellyttävät työntekijöiltä. Voisimme nyt lopuksi koota työelämään kiinnittymistä tämän viimeisen kuvan avulla. Siinä näkyvät työelämätaidot, urasuunnittelutaidot sekä kyky tunnistaa omaa osaamista. Nämä kaikki ovat jokaisen opetus- ja ohjaustyötä tekevän työhön luontevasti kuuluvaa sisältöä. Ja jokainen voi omasta näkökulmastaan pohtia, kuinka minä voisin tukea maahanmuuttajaopiskelijoita näiden taitojen kehittämisessä. Työelämään kiinnittyminen onnistuu parhaiten yhteistyössä.